sinä oot? Mä suomalainen nainen! Se tunneko yksin koko saatanan vaunussa? Onks täällä ketään täällä junassa ihan oikeesti? Mä kävin luissa yhden vaunun tonne päin ja yhden vaunun tonne päin. Ei vittu ristin sielua! Hei ihmiset, long time no see! No long time, no ABC. Mulla on ollut vähän inspiksen puutetta ehkä tässä YouTube-hommassa, mutta nyt tänään oli semmoinen fiilis, että ei vittu, että mä haluan tehdä videon. Plus tuolla on ihan törkeä Jonne-alert tuolla vasemmalla puolella, mua vähän kuumottaa, mitä tässä käy. Mutta anyway, takana me näkyy kaunis Kokkolan urheilutalo ja joku random muija. 28. päivä alkaa taas Urban Lanit, jonka takia valitsin tämän taustan ehkä tähän loppujen lopuksi. No Jonnet lähestyy mua oikeasti hyvin pelottavaa tahtia. Kerrottua mun voimaa. Niin. Eli Kokkola urheilutalolla taas Urban Lanit. Minäkin olen myös siellä. Tällä hetkellä ilmeisesti mediahenkilöksi on kruunattu minut. Mä en tiedä sitä, mitä mä siellä teen. Tänään vissiin käydään vähän keskustelemassa asioita porukalla. Mikä siinä on oikeesti, kun sä yrität etsiä tai videokuvaamispaikkaa itsellesi ja sitten, kuten siellä takana varmaan saattaa näkyä, nyt sinne yhtäkkiä tuli rekka. Eka siinä alussa, itse mä otin kuviakin siitä tilanteesta, mä seisoin, kautta istuin saatana puoli tuntia tuossa puun alla ja ootin, että ne vitun työmiehet lähtee tuosta mun kuvausalueelta pois, mutta miten kävikään. Nyt kun ne lähtee sieltä pois, oletettavasti ruokatunnille, koska kello on 11:30, niin eiköhän sieltä saatana tule sitten joku paikalle. Ulkona on ihan törkeä kiva kuvata, mutta kun tästä ei vaan oikeesti meinaa tulla yhtään mitään, ainakaan keskellä päivää. Varsinkaan kun noin rekkamiehet varmaan ihmettelee, mitä vittua mä tein tuolla äsken. Ja nyt mä jo unohdin puolet mun asioista. Mutta kuitenkin, ei oo, niin kuin mä sanoinkin, ei oo hetken aikaa tullut videoita, ehkä vähän inspiksen puutetta. Mut ei siinä mitään, vittu mä oon naurannut. Mä oon kyllä lukenut teidän kommentteja kaikki ihan normaalisti. Kun siellä on niitä RIP Tuomo kommentteja sun muita, niin mä oon kyllä ihan makoisat naurut saanut niistä aikaan. Mutta ei, täällä mä vielä olen. Kyllä niitä videoita vielä tulee, kunhan vaan maltatte oottaa niitä, koska tuossa on oikeasti se homma. Jos mua ei kiinnosta tehdä videoita ja mä teen niitä väkisin, niin mä en itse tykkää niistä, niin minkä helvetin takia teidän pitäisi tykätä niistä? Kertokaa se mulle. Koska, vittu, kattokaa nyt tonne taaksekin. Tuolla tulee joku saatana mummo. Just nyt. Hei, kiivetään tonne ylös. Se kuulostaa helvetin hauskalta. Ei ehdä. Täällä oli yllättävän kiva maisema. Tää on niinku Urbanlan screenshot ihan selvästi tosta noin. Täällä oli kakkua häiritse mua. Jumalauta, vieläkö löytäis kameralle joku paikan täällä? Missä? Tuossa! Tästä voisi tulla kyllä melkein jo oikeesti kuin Kokkolan luontovlogi. Ja tässä ollaan nyt niin kauas paehtui jo ihmisiä, että tässä ei ole mitään järkeä senään. Ja sieltä vasemmalta tulee joku tyyppi, joka tuijottaa mua. Ei oikeesti, nyt mä en kiinnosta. Nyt minä en kiinnosta. Otetaanko tuijotuskilpailu? Otetaan vaan. Nyt se lopetti, okei. Mulla on kengännauha auki. Kyllä se jaksaa tuijottaa. No niin, nyt se lopetti. Mutta täällä on oikein ihana raitis talvinen ilma. Höyryä tulee ja kaikkea. Siis tosi tämmönen niinku pirteä ja mukava keli. Ei oo paljon lunta, ehkä vähän liukasta kuitenkin. Vähän saisi olla enemmän lunta, niin ei oo näin perkeleen liukasta. Ja nyt tuolta menee jotain teinityttöjä, voi herran jumala sentään. Mä tiedän, että kaikki teistä ottaa niitä haastevideoita. Ja nyt mä olen keksinyt niin helvetin pahan haasteen, mitä kukaan tubaaja ei oo tehnyt. Ei kukaan, siis ei niinku kukaan, ei vittu yksikään.
ei edes suomalainen, ei edes englantia puhuva ihminen, ei vittu kukaan. Ja mä en aio paljastaa teitä... En aio paljastaa sitä teille vielä... Vittu, tässä vaiheessa, nyt kastuu kyllä housut. En aio paljastaa sitä teille vielä tässä vaiheessa, mutta mä voin sanoa, että se on aika saatanan sairas ja pitkä ja tuskallias. Ja se sisältää helvetisti kaikkea. Vai 4 viikon tauon jälkeen? On tästä aika kauan jo. Herran jumala, että menee aikakin nopeasti. Minun puhelimeni soi. Puhelimeni sammui juuri. Halo? Niin, siellä isolla hallilla. Mikä on siinä sillan vieressä. Ja se me naurettiin sillä olikin spurkule, millä me soitettiin poliisit silloin. Tänne ei tää nyt niin saatana iso kaupunki ole. Mä kuvaan vlogia tälläkin hetkellä. Jees moi. No niin, katsotaan, se ruma ihminen osaa tänne. Niin, ja kyllähän mun sekin piti mun viime viikonlopusta sanoa, että... Alun perin oli suunnitelmissa mennä Lepakkoluola part 2 perkeleeseen, mutta mun rahatilanne kautta ryyppäysmäärän suhdanne ei ollut oikein toimiva, joten mä päätin olla menemättä sinne, koska ei millään olisi riittänyt rahat siihen reissuun. Se on niin, te uskokkaan mitä kallista hommaa se on, kun Tuomo alkaa juomaan simaa väkevämpää. Minä päädyin sitten käymään viettämään viikolla, koska mä halusin kumminkin jotenkin reissata, niin mä eksyin Poriin ja Porissa Manniksen luo, ja meillä oli oikein hauska viikonloppu Manniksen kanssa. Manniksen video on tuossa kuvauksessa tuossa alapuolella, kattokaa se siitä. Siinä näkyy jotain meidän pieniä seikkailujamme. Plus se, että Mannis tekee oikein hyviä videoita, muistakaa sekin käydä katsomassa. Käykää katsoa se vitun video tuolta alhaalta. Siinä mulla tulee semmonen hieno vesiväläys, niin paska juttu, niin paskasta asiasta, että siinä ei ole mitään järkeä. Mä suosittelen katsomaan sen. Mä ootan vaan sitä rumaa vemaria tuolta nytte. Mut sinänsä jää kyllä harmittaa sille Pakkoluolalla, mut kyllähän noita nyt tulee vielä. Varsinkin sillä oli niin paljon uusia ihmisiä. Mun linssi on vitun likainen. Mä haluaisin jonkun toisen kameran kuin GoPron oikeesti. Onhan tääkin kiva tiettyyn tilanteisiin, mutta sitten taas tietyssä tilanteessa tää on vähän... Tällä ei näe mihin kuvaan. No oikeastaan nyt mä näen mihin mä kuvaan tuolla GoPro-appin ansiosta. Mä suosittelen Eetu sulle myöskin, jos Eetu sattuu katsomaan tämä jossain vahingossa tapauksessa. Lataa Play Storesta semmonen appi kuin vaan GoPro. Laita puhelimesta wifin päälle, GoProsta wifin päälle. Pystyt kattoo puhelimesta, miten sä kuvailet silleen. Ei tarvitse sitä takanäyttöä ollenkaan, joka maksaa 100€ heti kun sen ostaa. Kyllä. Vemari lähestyy. Nyt vähän kuumottaa, että näkeekö se mua. En usko, että näkee. Saa nähdä näkeekö. Ei tainu nähdä. Soitetaan sille. Äijä menee heittää linttaa kuitenkin. No vittu arvasin. Ei näkikö semmos? Siellä se vitu sankari seilaa. No joo, vittu, pitäisköhän mennä sinne. Rullataan ikkuna ylös. Tää kuva tässä käy huonosti oikeesti. Surfskier! Huihihihi! Nyt aukes kengän naha taas. Ui saatana! Ei helvet! Ei mitään hätää vielä. Tulee pudotus. No millä vitun logiikalla tästä selviää hengissä alas? Hui, kato lukko siellä. Moi. Voi vittu, kun saatana homo vittu kokkolalaiset. Näin.
kattoo kun lottoo siinä. What? Tapaa sitä sun bemaria. Se on laitonta, jos se jää kiinni. Se homo ei se kato siinä. Niin tää palli kuskuttaa. Turkulaisten mukaan. Siihen on suti aure.